Terve vaan, täällä ollaan taas Long Darkin parissa, täällä ollaan tosiaan pankissa, lähetä menee. Käytetään pankkiholissa viime jakson lopussa ja sieltä ei löytynyt mitään järkevää, mutta joku pikku nippu papereita, vähän Kanadan dollareita. Ja meillä oli vähän tämmönen ongelma ton mummelin kanssa, meillä on siellä 30/30 puita. Mutta pitääkö se oikeasti olla puita? Etteikö se ei saa olla mitään muuttamusta shittiä? Käydä nappaa jostain, tuolla olisi joku puulaatikko. Joo, pistetään noin, kuulkaa tosta palasiksi. Viedään nää sinne vielä. Jos se vaan niinku oli semmonen, kun se oli pyöristänyt se jotenkin siihen tyhmästi, että siellä on niinku oikeesti joku 29.8 kamaa. Ja tota, se pyöristi siinä 30. Käydä kattoo. Jos sen pistää vielä vähän kamaa lisää sinne, niin... Niin. Mitä tapahtuu? Sitten mä rupesin miettimään, että onks nää ihan pakollisia nää jutut tässä näin, että voitaisko mä lähteä menee ja jättää mummeli tänne oman onnensa nojaan. Siirrä kaikki. Nyt siellä pitäisi olla ihan joku, ihan saatana. Se ei enää näytäisi kuinka paljon siellä on. Nyt se on päivitetty! Eikä se oli joku semmonen juttu, että siellä oli. Se oli joku pyöristyshässäkkä selkeästi. Noniin! So, the outsider returns. You're already doing better than the others. You found the fuel. But did you find any answers? No, enpä löytänyt. All I've found are wolves, bad weather, and an empty town. It's just as I told you. They're all gone. Noni, sehän on helvetin siistiin. Tuo oli ihan jees. Voinko mä tuossa tyki? Voisin niin ottaa se. Oliko tässä mitään järkeä tehdä toi? Mumman luottamus kasvoi. No joo. Voinko mä nyt pöllin nää kamat tehdä? What really happened here? Seems like people were here recently. Where did they go? Why didn't they call for help or just drive out? The power went out. Who knows the reason? People started to get cold, hungry. They panicked, started to talk crazy. Others walked here from the highway. Some belonged here. Others were outsiders, like you. Did anyone see a woman? Brown hair, would have had a tan jacket, scarf with birds on it, possibly injured. There was an outsider woman. I heard her pass through. She wasn't alone. There were angry voices and... But the storm was too loud. Voices? I lost the voices and I couldn't get them back. Oh no. Never mind. You did well with the fuel. Now do the same with food. Hey, come on. Or I won't last the winter. Ei kiinnosta. Näette jonnekään puhuttu. Kyllä joku varmaan tulee etsimään, niin joku lähettää apua. Etsintäpartioarmeijan hallitus. Kyllä vaan. Miltoniko? Ei ikinä mitään helvetissä mietit. Etkö usko, että apua on tulossa? Ei vitsi, tuli mieleen, että voisi vetää kuin hullu mummo ääni, mutta viit. Tarvitsimme apua 10 vuotta sitten, romahduksen aikaan. Kun teillä mantelilais meni hyvin. Ja muut raiskasivat saartamme. Jumman läätä, joku runku tuli. Me eivät mitä haluaisivat, tarvitsimme apua 10 vuotta sitten. Niinhän sä sanoitkin. Älä jankota. Miksi tulisi nytkään? Siitä on jo aikaa. Ajat on muuttuneet. Kys. Kutsut minä manterilaisiksi. Miksi? No ollaan varmaan jossain saare. Olet yksi heistä. Et kuulu tänne. Tää on kuin kunnon The Forest. Aivan. Mitä tarkoitin? Että kuulostat vihaisesti sen suhteen. Oh.
Joo, vuosi sitten, kun Romahdus tapahtui, menetimme kaiken. Nuoret eivät tajunneet, miten riippuvaisia meistä tulisi. Cool, cool. Okei. Okay. En tarvitse tietää kovinkaan paljon tästä historiasta. No joo, en mäkään. En ole yllättynyt, että mantralaiset keskittyvät vain aina omaan tarinaan. Näinhän se menee. Heippa. Voitko kertoa lisää kuulemistasi vihollisesta säännistä? Oli tuulista, lumimerski oli alkamassa, mutta kuulin huutaa kirkaisun. Myöhemmin kuulin juoruilijoilta, että jotkut tulivat kulkemaan kylän läpi yöllä. Useampi ihminen, erittäin siisti, nainen ja muutama mies. Yksi mies löydettiin. Löydettiin, mitä? Kuolleena seuraavana aamuna. Entä nainen? Se, jonka äänen kuuli. En ole varma, äänet oli heikkoa, kun kaukana oli myöskin alkamasta pian vähän tuulta ja pimeyttä. Kuulee, tuli vihan ääni sinne mummolle. Se kirkaisu. Oliko se voinut olla sen naisen? En tiedä. En muista. Se kaikki on nyt hämärää. Joo, nähdään. Ruokakamera tuolla. Mutta ruokaa. Kylä on hylätty. Jätti minut tänne nääntymään. Tarvitsen ruokaa selvityksen. No niin, älä vaan. Mihin asti? Anna minun huolehti siitä. Huolehti sinä ruoan etsimisestä, jotta pysyn hengissä. Mutta entä jos ihmiset tulevat takaisin? Enkä vie heitä välttämättömiä elintarvikkeita. Tarkoitatko, että varastaisit? Ehkä niin, mutta se on vain reilua. Aha. He varastivat minut vuosi sitten, nyt on heidän vuorossa. Cool, cool. Miten he varastivat sinulta? Tämä kun on pikameininki. Älä siitä huolehdi. Ruokaa. Etsi minulle ruokaa, saatana. Tutki kydän laidalla vain huoltoimaa. Se on ihan persessä huoltsikka, sillä ei ole mitään. Paitsi mä söin kaikki sen. Siellä on jotain. No niin olikin. No meni tuplat siitä. Tai se oma kolkuttaa luonnon antimi parain. Siellä olisi muuten elukoita aika paljon. Okei. Katsotaan mitä voin tehdä. Vajasta sorkkaraata. Cool. Mulla on semmonen. Onks mä lähtenä mennä? Valmis. Ai minulle ruoka. Ai monnit. Se oli melkein suomennettu. Pistähän töppeneksi. Oh shit. Valmis. Niin siis joo. Tuo on varmaan semmonen aivan joo tämmönen. Luottamus. Mistä haluaisit puhua? Anna esine. Ota tommonen. Mitä helvetti? Siinä. Mitä? Purki oma kys. Niinku se haluu sitten. Mut se haluu, en mä sulle mitään. Pano perseensä. Okei, mennä sinne vajaa. Paljon se kello on joku miljoona. No voin sinne toisen sorkkararkin hakea. Ei siinä mitään. Se vaan painaa joku 15 kiloa. Mitä se painaa? Onko se samassa kohtaa kuin se kirves? No missä se on? Onko, niin, varmaan täällä. Vääntörauta, 100% 1 kilo. Selvä. Siellä on toinenkin vetylaatikko. Metalliromu. Lyhdyn polttoainetta, sen voisi ottaa. Okei. Okay. Pitäisikö mennä tonne ylös tutkiin, jos löytettäis se yks kätkö. Se oli jostain täällä kylä yläpuolella. Yläpuolellamme. Jossain luolassa. Ehkä. Tuolla olisikin jotain lintua, mitkä vetää. Ah niin, tuokin on niitä ruumiit. Niistä saisi otettua sitä lihaa. Pitäisikö melkein nekänä hakea? Tässä on kumminkin tuo aurinko kohta laskeutumis, niin saataisiin ne varmaan nopeammin vedettyä. Siellä oli se susi ja sit se tuo on elävä susi. Missä sen linnut petän? Tuolla mun mielestä joo. Tuonhan lentää. Tuollakin on lintui. Siellä oli kans joku eläin. Antaa olla. Nyt lähtee nää eläimet täältä, nää jako.
Mulla ei muuten yhtään puuta mukana. No ei saa, että ei hirveän pitkä matka ottanut minkään mökille. Ja onhan tässä vielä... Mitähän noin on tommoset liekit tossa oikeesti? Tossa ylhäällä keskellä. Noni, hyödynnetäs tästä näin, on taas kaikki lihat. Emme eikö taljaa ottaa? Paljonkaan siinä meni aikaa tossa nyt? Joku vuosta. Joku vuosi. 100% jäätynyt. Se on hienoa. Ei ole mennyt ainakaan pilalle. Sitten täällä oli se susi jossain vielä. Hetkinen, eikö se ollut tuo päin? Taisi olla. Tossa on toi makoile. Cold is making my head feel thick. Siisti juttu. Mulla on muuten vaatteet jotain. Katsotaan sun kaikki. Kaikki käytös. Tosta. No on toi ainakaan huonompi. Toi on vähän parempi. Päälle. Saadaanko tähän toi? Windy on vähän parempi, mutta ei mitään. Ei muuta. Pistäis noin muuten päälle. Noin. Sitten voitais melkein syödäkin. Olis me nyt suolakeksejä täällä. No ei, otetaan tommonen. Mitäkään pitkä tää on tää episode 1. Pitää muuten vettäkin sulattaa lisää. Voidaan mummo luon, sit sulata joku kerran eläimisen. Tuli juotuu kaikki. Mulla on jonkun verran kaloreita. Paljon sit meillä kun vetää kaikki tosta noin. No nehän riittää. 3,5 tuntia tässä mennä. Hypotermi varmaan kuolaan tässä. Noni, nyt. Pistä se toi päälle. Pistä päälle sitä. Sit sinne mummelin luo. Pääsen tästä. Menehän nyt. Missä se nyt oli se mummo? Tää sun tuoli. Not gonna be able to carry this load for much longer. Joo, kohta lähtee lastet kuule. Mennä mummon luokse. Kuulosti se härskiltä. Hehe. Hirveä nälki. Varmaan pitäisi syödä varmaan yksi noista. Yksi, kaksi noista elukoista itse. Voidaanko me nukkua toi? No kyllä varmaan voidaan nukkua siellä. Mun mielestä on. Mulla on joku... Varmaan 6 kiloa lihaa tuolla noin. Varmaan riittää jonkun aikaa. So cold. Just gonna lay down for a bit. Ottiks muuten mun makuupussin mukaan sieltä jostain mestasta? Joo, pysy helvetissä. Älä tuu. Mikä ikinä ootka. No. Missä mä käytin sitä makuupussia? Onks mun sen mukana? On se siellä. Hyvä. Noni, mummeli. Mä keitän vähän tässä leipää. Tätä sapuskaa. Homeneelle sudenliha. Kelpaako sulle tämmönen? Mitä kesto 4 tuntia? Kypsen täällä vähän lisää. Noin. Sitten voitais syödä. Ootas hetki. Tuolta, safka, raaka. Missä ne kypsenetyt on? Tossa. Kyllä. Lisää ympyrään. Aa, okei. Okay. Varmaan meinaa sitä sapuska-ympyrää tuo. Mites paljon me nyt on sapuska? No on sehän jäis. Vedetään tuot joku tuonne sardiin purkki. Noin! Sit voitais kyllä vähän sulattaa myös vettä tässä 2 litraa. Yes. Feels like a lot of gear. No älä vaan. Kohta lähtee gearit, jos on mummo hyväksymään homeiset lihat. Vai pitääkö mun pistää ne kaappiin taas?
Katsotaas päiväkirjasta. What? 0/10,000. Sounds aika isolta. Missä? Tännekö ne pitää tunkea? Joo. Kuinka paljon yhdessä tämmöstä saa? 900. No okei, se paha. Suureen lihaa sinne vähän homeesta sinne. Pidä hauskaa niitenkaan. Okei, paljon siinä nyt on 7, mutta ihan easy mode. Pistetään sinne jotain hirveet shittiä. Vois melkein tommosen pistää. Mun ei tää saatana ummehtuneet patukoit on 1,000,000. Ja toi pana ihan helvetin paljon, pistä se pois. Kuivalihat pidetään. No maito tiivisti voit ottaa. Vielä vähän. Sardiinit, no pistetään nekin sinne näköjään. Patukkaa. Pistää yrtiteetkin sinne, kaikki vaan. Se on valmis. Noni mumma. Joten sulla on nyt siellä helvetsi homeista liha. Tuntuuks hyvältä? Kyllä. Eikö mitä hittoa? Miten niin vale? Eikö niin puhutkin sitä huoltoasemaksi? No paskaa sillä väliin. Noni hyvä juttu. So. You're all set for food and fuel. I'd like to hear what you know about my friend now. Friend? Yeah. She passed through. Some people heard her. In the storm. You already said that. Where did she go? She passed through town. Too many closed doors. Broken houses. Nowhere to run. To hide. Why didn't anyone help her? Yes. Why didn't they? They should have. They should have found her before it was too late. Okei. No sehän oli helvetin hyvä. Tuliko tänne päivä niinku yhtäkkiä? Ei kun toi oli ihan helvetin valosta juttu. Päin mummo on nyt vähän nukun tässä hetken. Eikä pistä pahakses. Nukutaan 5, 6, 7, 8 tuntia. Ne ei se nyt ihan hirveästi kertonut. Aha, siellä on hillitön myrsky. Nukutaan vielä muutama tuntia. Päivä. Tai joku aamu. Joku. Poimi. Takka. On joo. Hillitä jano. Juonastas vettä. Siinä meni puoli litraa vähän yli. Vois sulattaa saman tien lisää. Tuon verran takaisin. Itse asiassa tää litra. Sitten pack's getting kind of heavy. Keitetään se. Mitä mulla oikein sen packis kun painaa niin paljon? Ja miten mulla toi sydän on pieni? Tattais meidän packin. Mitä kaikkea siellä on? Kahvipurkki. Mitkä painaa eniten? Vesi. Bootsit käytössä. Meillä on 1,000,000 kirjaa. Tollasia kirveitä. Perus parkatakki. Se on 2,5. Tulisikohan siitä parempi kuin tästä, jos sen korjaisi? Se voi olla. Tässä mulla on nää kargohousut täällä. Mitkä on aika vähän helvetistä paremmaksi kunnossa kuin nuo toiset. Okei, mennään tuonne meidän vaatimusastolle. Voi päälle. Kargohousut. Päälle. Nääkin on paskana. Voisin noinkin kargohousut melkein korjaa. Toivottavasti. Kokeillaan.
55. Korjataan vielä vähän. Se on nyt 91. Takaisin. Mä voin pistää näitten tilanne melkein. Joo, voi päälle. Paitsi, missä kunnossa noin oli? 20. Olisiko noin paremmat kuin noin? No en usko. Mikäs muu mulla on tässä ihan paskana? Sukat aika nihkes kunnossa. Kunnon urheilusukat, villasukat, ne vois korjaa. Paljon mulla on kangasta. Olihan mulla joku miljoona sitä, niin... Joo. Se on 98. Sehän korjaa ihan hyvin niitä. No korjataan oikein tosta. Oliko nyt vaatteiden järjestyksen mitään järkeä? Tai niinku vaikutusta? Et jos mulla on tossa ykkösslotissa nää urheilusukat, sit kakkosessa villasukat, niin vaikuttaako mihinkään mitenkään? Willin paita. Willin villapaita. Se on aika paskas kunnossa. Jos tän korjaan, niin tästä tulee parempi kuin tosta toisesta. Jaha, taas on nälkä. Voisikohan tuot mummot ottaa kamaa? En usko. Se voi suuttua, ampuu perseeseen, hanuri. Se on 100%. Pue päälle. Joo, on se vähän parempi. Mites tota, kumpi näistä paremmin? No tää ihan selkeästi. Mä puran tän. Hyödynnä. Sinne lähti. Noin. 70%, 41%. Perus parkatakki. Versus tämmönen. Kyllä luulen, että tää on parempi. Korjataan tää tästä. Se kyllä painaa aika paljon toi, mutta ei saa. 91 saa riittää. Joo, on se. Aika lailla parempi. Voi päälle. I need to find food. Toiminnot hyödynnä. Pitääks se nyt kesken korjauksen saatan syöjältä? Oliks mun mitään lääkkeet, mitkä auttais meidän elämää? Antibiootit. Side. En mä tiedä. No syödä jotain. Eiku meet nyt sinne. No. Kuivaliha. Noin. Syödä tossa koiran ruokaa vai mitä olikaan. Joo. Thank you. Mites nyt? Mä oon vieläkin hirveen nälkänä. Syödään toikin taas tosta noin. 500 kaloria sieltä tulloa. Mitäs niitä suolakeksejä löytää ihan selkeästi? Niissä kyllä varmaan tulee vähän helvetisti jano, mutta... Eikä siinä mitään. Kohta vatsa täys. Ollaan syöty ihan saatanasti kaikkea. Sitä pitää juoda. Noin. Tästä tuli tämmönen korjausepisode. Ei se haittaa. Joskus se pitää tehdä kumminkin. Okei. Mites hyvässä kunnossa? Tää on aika huonossa kunnossa. Kumpikaan olisi parempi? Tämä hattu. Vai tämä hattu? Mä korjaan tämmösen. Paitsi että tossa on kyllä enemmän tommoista. Katsotaan, korjataan tää. Katsotaan minkälainen siitä tulee. Yhden kerran vielä. Tulee varmaan ihan hyvin tota korjausskilliä meille. Okei, 1.5. Korjataan tääkin ihan läpällä kokonaan.
Voisi pistää kaksi hattua päällekkäin. Kyllä se nyt oikeassa elämässä onnistuisi ihan easy. Okei. Okay. Onhan toi Willin hattu ihan helvetisti paremmin. Joo. Nyt pystyy täpistä kaksi hattua päähän. Voi päällä. Noni. Toiminut. Hyödynnä. Kiitos. Noin. Toi mulla on päällä. Tää ei oo päällä toiminut. Hyödynnä. Kiitos. Okei. Ja sitten tämä ottaa siitäkin noin. Kaamat pois. Yes. Tuon voisi korjaa. Korjataan se. %66. Jokahan tää on? Ei. Se on hyvä. Vaihon liittymää toiseen liittymään. Ois pitänyt numero vaihtuu toiseen liittymään tossa puoli tuntia sitten jo, mutta ei, se on nyt ei oo kännykkään. Ei oo liittymä, ei oo numero, ei pysty soittaa, ei haittaa. Okei, noi on korjattu. 78 ihan hyvässä kunnossa on ollut tolleen. Nää on 89, 91, 77, 600, uutsit. Joo, ne on nyt ihan hyvässä hapes. Katsotaan sitä, että onko meillä niinku ylimääräisiä vaatteita. Nää voitais ottaa selvettiin ja hyödyntää. Sehän tulee näköjään yökin sopivasti. Toi voidaan ottaa pois ja hyödyntää sekin siitä. Pitäisikö niitä sideharsoja? Hei, mulla on jotain hiton villasukkia. Vois noin... Ja mulla on helvetistä urheilusukkia tää. Okei, toiminut. Eikö mulla oli yhdet villasukat jalassa? Ne on melkein 100%. Korjataan noin. Veikkaan, että nää villasukat on paremmat kuin tennissukat. Toiminut. Okei, sitä ei pysty pukemaan täältä päälle, eikä pistetään täältä. 100%. Pue päälle. Kiitti näkemiin. Mä takaisin haluan. Noin voidaan purkaa. Mitä? 27 minuuttia. Tehdään tästä tämmönen vähän pidempi, jos joku jaksi katsoa. Tässä nyt puretaan ja ihmetellään näitä vaatteet loppujakso. Niin... Heippa vaan kaikille, jotka jaksi katsoa. Ja terve vaan kaikille, jotka jaksaa katsoa. Mut joo. Pakko tää jossain vaiheessa on tähän. Parempi, että tehdään nyt. Toiminnat hyödynnä. Saadaan tosiaan turhat romut poistot repusta ja vaatteet kuntoon, niin homma toimii vähän paremmin. Tuossa sukat vielä hyödynnä. Ne haja uudet. Ne haetta. Niin mä taisin korjaan. No ihan sama. Noin. Nyt on kaikki päällä tästä näin joo. Noniin. Paljon meillä on kamaa tää nyt yhden. 27 kiloa. Näppärä. Ei muuta kuin leiri pystyy. Juodaan vettä. Ja seuraava jakso alussa keitetään vettä ja lähdetään mennä. Alright, nukutaan. 9 tuntia, katsotaan tuleeko aamu. Taisin painaa poimi. Nuku. Kun sit tietenkin kuvittelet, että se niinku nukuos tossa vasemmaan puoleen, koska se niinku aina on semmonen tyyli ok. Ja sit oikean puolelle tommonen niinku cancel. Okei, ei siinä ihan vielä tullu aamu. Nukutaan vielä tolleen 2 tuntia. Olisiko nyt? Joo, nyt. Ja meillä on sydänkin paikallaan taas, kaikki onhan perseellään. Vedet loppuu jo tolleen. Mut joo, jätetään tää episode tähän näin, jatketaan taas ensi kerralla lisää. Nyt poimitaan toi.
Voidaan mennä tuossa off-kameraan keitä sen veden ja sitten tota jatketaan siitä tai jossain tälleen. Okei, en muuta. Kiitos kun olitte tässä mukana ja nähdään ensi jaksossa. Lähdetään menetään mummon luo. Mä eikö olla täällä enää, tää on ihkeemmästä. Mut joo, ei mitään. Nälkäkin olisi tälleen. Nähdään ensi jaksossa. Moro moro.